saa päätä päällä, mä katson kiekkoa. Suomi jos ottaa kuokkaan kiekossa, TV:n mä heitän alas partsilta. Noni, tänään meillä on tällainen Mallaskoski Liberaation laageri. Tää on 5.2 laageri ja täällä on tällainen teksti kuin From the rural and dark nature, we at Mallaskoski Brewery harvest the power to create beers with a deep soul in which you can taste the strong Finnish temper and the world's cleanest waters. The malty backbone of this lager has a wonderfully fruit punch thanks to a higher fermenting temperature. A crisp bite from Amarillo hops provides beautiful beautiful balance to this beer. Saatana. Sellainen mainospuhe. No nyt pidetty. Ei enää mainospuheita. Nyt ruvetaan maistelemaan ja annetaan tuomio. Saatana. Tässä on kieltämättä sellainen ihan kiva hedelmäinen pikku vivahde. Tää on ehkä vähän tällainen laimea. Janojuomana ehkä menee. Se on siinä mielessä ihan hyvä laakeri. Kivalla pikku twistillä. Pikkanen sellainen omasta mielestä vähän sellainen ehkä inhottava, semmoinen pieni pistävä jälkimaku. Mutta se ei ole niin häiritsevä. Kyllähän tota juo. Ei mikään paras laakeri todellakaan. Mutta on se ihan hyvä. 3/5.